50, 100, 150, 200, 250. Just näin paljon mä säästin, kun mä ostin kiinalaisen ihmeen, eikä lähtenyt verkkokauppaan. Tai rajalaa. Siellä on hinnoja täältä lilliputit. Meillä on täällä kiinalainen ihme, Viltrox DC70. Ootaan se pakkas. Pakkasen paskan laadan, mutta ei kiinalaiset tuu ikinä saada mitään laataa. Vittu näin. Oi, vittu kivasti. No. Alright, pakkaukseksi mukana. Let's hood it. Juppas. No. Tässä on itse keisari. Tää maksaa 120 euroa suunnilleen. Ulkoista näyttöä tarjotaan siinä vaiheessa, kun te olette kuvannut todella paljon tälleen, että olette kyllästynyt tähän pieneen ruutukkoon. Sillä tulee tämmönen giattimessiin. Tällä saamme focus peakit päälle, mitä emme saa tavallisista DSLR-kameroista, ellei meillä on magic lanterni tai muuta häkkiä asennettu. Kaikista parasta ulkoista näytössä on se, kun teillä on ohjaaja vieressä tai apuohjaaja tai toinen operaattori, niin he näkevät kans vierestä, mitä te olette kuvaamassa. Tosiaan meillä on Viltroxin DC70-malli, ja se on 7-ohminen ja resoluutiona 1280x800 pikseliä. Takana löydämme kaksi HDMI-porttia, yksi sisään, toinen ulos, DC-ini 8-18 volttia, speakerit, Sonyn NH500 sarjan akut käyvät tähän, niitä ei tule valitettavasti pakkauksessa messiin. Jokaisesta kulmasta löytyy oma mountti, ihan mistä tahansa pyöritellään. Okei, ei, mitäs muuta. Täällä on kans myös kullakin liitännä 3.5 mm sisään ja ulos. Ja vaan laitteen monitorointin varten, sillä voidaan katsoa äänen tasa ja kulmilla, mitä meille tulee. Ohjaus tapahtuu tällaisella pyörällä, mikä ei ole tollakaan mikään kätevin ratkaisu, mutta toimii tuommoisella halvalla kuitenkin hinnalla hyvin. Sitä vaan painataan sisään ja pyöritellään sinne sun tänne. USB-portti on jossain täällä, tossa, päivitystä varten. Aina kerran puolesta vuodesta tulee joku päivitys tähän näyttöön. Mä käyn ulkoiluttamassa tätä kiinalaista ihmettä ja katsotaan, mihin oikein se pystyy. Ole, lypeillä täällä nyt kiinni ja katsotaan, mitä ihmettä saadaan. Täällä on aika aurinkoista, että mä pistän tuon lenshuudin, mikä tuli tässä pistessä päälle. Heitä näyttää ihan paremmat. Okei, nyt me näemme, että meidän kukat eivät ole fokuksessa, niin otetaanpas täältä tommonen fokuspiikki avuksi meille. Otetaanpas ylös ja fokus. Noin, pari tuohon. Okei, nyt me ollaan fokuksessa, niin me nähdään tuolla hienosti. Oikein, noin, noin. Ihan täydellisesti. Okei. Noin, piikki pois. Niin me näemme aivan tavallisen kuvan. Me näemme joten kuten mikä on fokuksessa silmällä, mutta taas tuo fokuspiikki, niin se voimistaa sitä aluetta ja näyttää vähän paremmalta. Näytös meillä on kaksi värilämpötilaa ainoastaan, mikä on huono juttu, mutta ei se sinänsä ole ikinä mua haitannut, koska mä aina tsekkaan niin kuitenkin kameran näytöltä, mitä se näyttää. Koskaan ei voi uskoa ulkoista näyttöä tai kameran sisäistä näyttöä, ne feikkaa sitä värilämpötilaa aika lailla. Siksi meillä on käytössä tommoset wide balance kortit, millä me katsotaan oikeat värilämpötilat kohilleen. Kuva näyttää erittäin loistavalta, käydäänpäs katsomassa mitä asetuksia meillä löytyy. Okei, tästä me löydämme näytön kirkkauden, mä oon sanonut se 5%, koska toi on helvetin kirkas näyttö ja se vähän pilaa kyllä sitä aitoa näkymää, jos on liian kirkkaalla. Okei, täältä näytämme saturation asetukset, näistä me en tiedä mitään. Ääniasetukset, nyt meillä on ihan tässä vololla noin speakerit. Tavalliset asetukset täältä pystyy valitsemaan oikeasti Kiinaa, Espanjaa ja Englantia siinä, mutta mun mielestä pystyy päivittämään myös monilla muillakin kielillä. Täällä pystymme mirroraamaan tota näyttöä, eli kääntämään kuvaa vaaka- ja pystysuunnassa, jos meillä on vaikka kiinnitetty näyttö ihan toisinpäin. Näyttö on ollut mun käytössä noin 3-4 kuutta, ja mä oon ehtinyt tehdä sen kanssa lukuisia erilaisia projekteja. Pakko sanoa, että satasella ei saa mitään parempaa. Tämä mun mielestä korvaa ihan täysin lilliputin muut kalliimmat näytöt. Ellei sä sitten erikseen tarvii niinku rekorderit, että se rekordaisi niinku 4K tai muuta. Tai ainoastaan ulkona näyttö, niin tää on helvetin hyvä valinta. Näitä löytyy myös DC50-malleja, mitkä on 5-tuumaisia. Mun mielestä löytyy jopa 3.5-tuumaa, mutta ne on vähän turhia. Mä antaisin varmaan 5-5 tähteä, koska satasella kuitenkin ja vielä neuvoteltiin myyjän kanssa, pistäisi halvemmat postikulut siihen.
niin tota, ulkoiset varusteet maksoi suunnilleen se 70 euroa, 80 euroa, eli ulkona mikro HDMI kautta HDMI piuha, pari akkua ja sitten laturi.